Huomenta ja aivan ihanaa keskiviikkoaamua just sulle. Mun nimi on Pinja-Mari. Tervetuloa jälleen kerran seuraamaan Kalifornian rikosmysteereitä. Tänään mä oon vihdoin saanut aikaiseksi sellaisen aiheen, josta mä oon halunnut tehdä pitkään jo videon. Eli mä tulin tänään pilaamaan teidän lapsuuden. Kyllä. Vaikka tää video ei ehkä ihan suoranaisesti ole sidoksissa rikoksiin, niin mysteereihin sitäkin enemmän. Puhutaan siis Walt Disneystä, Disney-yrityksestä ja niihin liittyvistä salaliittoteorioista. Osa näistä teorioista on silleen, no en tiedä, onko nyt ihan höpö juttua. Ja osa on sellaisia, joita on aika vaikea kieltää, että ne ei olisi totta. Tästä myös varmaan jää puuttumaan jotain teorioita, joten voitte sitten kommenttikentissä taas jälleen täydentää. Ja mä en kosketa Walt Disneyn henkilökuvaa tässä ihan niin yksityiskohtaisesti. Muuten tästä voisi tulla todella pitkä video. All right. Walter Elias Disney syntyi Chicagossa joulukuun 5.1901. Hän kuitenkin elämänsä aikana löysi tiensä Kaliforniaan, jonka vuoksi me tänään ollaan täällä. Joten 1920-luvulla Walt ja hänen veljensä Roy perustivat animaatiostudion Hollywoodiin Los Angelesiin. Disneyn ihan ensimmäinen hahmo oli tällainen Oswald Onnekas Kani. Mutta kun he lähtivät jakelemaan elokuvia tähän hahmoon liittyen, niin heidän jakelijansa todella röyhkeästi varasti tämän hahmon itselleen ja alkoi tuottaa omaa materiaalia sillä. Joten Disneyn ja hänen veljensä oli kehitettävä uusi hahmo. Ja näin syntyi Mikki Hiiri. Ja kuten me tänä päivänä tiedetään, tästä tuli aivan valtava menestys ja Disney jatkoi hahmojen kehittämistä Mikin ympärille. Lopulta vuonna 1937 Disneyltä tuli ulos ensimmäinen värillinen animaatioelokuva Lumikki ja seitsemän kääpiötä. Myös tästä tuli myyntimenestys ja studio muutti Losin pohjoispuolelle Burbankiin, missä oli enemmän tilaa rakentaa isompia studioita. Ja tämän jälkeen ensi-iltansa saivat Pinokkio, Fantasia, Dumbo ja Bambi. Disney-veljekset käyttivät siis hyvin paljon Grimmin veljesten satuja, tosin huomattavasti kevyempinä versioina. Koska noi Grimmin sadut tänä päivänä, jos niitä lukee, mä luokittelisin ne enemmän kauhutarinoiksi kuin lasten saduiksi. Silti rasismi ja seksismi olivat keskiössä monessa Disneyn elokuvassa, kuten valitettavasti myös tuohon aikakauteen muuallakin. 50-luvulla julkaistiin Liisa ihmemaassa, Peter Pan, Tuhkimo ja muita menestyselokuvia. Ja nyt Disney alkoi suunnitella jotain vieläkin suurempaa. Joten vuonna 1954 avautui ensimmäinen Disney-huvipuisto Burbankiin Los Angelesiin. Tässä vaiheessa Mikki Hiiri oli niin suosittu hahmo, että tutkimusten mukaan jopa 98% koko maapallon lapsista tiesi, kuka Mikki Hiiri on. Se on pelottavan paljon lapsia, joihin Mikki Hiiri pystyi vaikuttamaan. No, tämän kokoinen firma, näin vaikutusvaltainen mies kuin Walt Disney, herättää paljon mielenkiintoa ja usein laittaa monia huhuja liikkeelle, joista syntyy salaliittoteorioita, joista me tänään puhutaan. Pitää valmistautua. 50-luvulla Disney halusi rakentaa paitsi uuden huvipuiston, niin kokonaisen uuden kaupungin nimeltä Epcot. Walt Disney oli nimittäin tällainen henkilö, joka oli todella kiinnostunut tulevaisuudesta ja teknologiasta. Disneyn ajatuksena oli siis, että tämä Epcot oli tällainen futuristinen kaupunki, jonka päälle laitettaisiin tämmöinen kupu. Olette varmaan nähnyt näitä jossain niin kuin futuristisissa elokuvissa, piirretyissä muissa. Ja tämän kuvun alla pystyisi niin kuin kontrolloimaan säätä. Myöskään työttömyyttä tuossa kaupungissa ei olisi olemassa, eikä kukaan omistaisi asuntoja. Tämä hanke pidettiin salaisena ja se tunnettiin Disney-yhtiöissä nimellä Florida-projekti. No tällainen projekti vaatii aika paljon maata. Ja miten Disney pystyisi ostamaan näin ison pläntin itsellensä ilman, että se herättäisi kysymyksiä liikaa? Koska jos ihmiset saisivat vihiä siitä, mitä Disney aikoi tehdä, niin hinnat saattaisi
nousta aika korkealle. Joten tässä vaiheessa astui kuvaan CIA. Kyllä, eli itse Yhdysvaltojen keskustiedustelupalvelu. Disney nimittäin palkkasi 2 hyvin korkeassa asemassa olevaa CIA-agenttia, Paul Halliwellin ja William Wild Bill Donovan. Ja nämä 2 agenttia sitten auttoivat Disneyä haalimaan itsellensä näin suuren maapläntin. Ja nämä CIA-agentit onnistuivat keplottelemaan Disneylle maata niinkin halvalla kuin $100 per eekkeri. No miten he sen tekivät? He muun muassa kouluttivat 2 agenttia tällaisiin peitetehtäviin esittämään Disneyn työntekijöitä. Ja aloittivat tällaisen niin kuin disinformaatio-valeuutiskampanjan. Varmaan niin kuin, että kukaan työntekijöistäkään ei epäilisi mitään, että tieto ei niin kuin valuisi ulos tuolta yhtiöstä. I don't know. He myös perustivat useita valeyrityksiä, jotka ostivat maata pala palalta, jotta tämä toiminta ei herättäisi liikaa epäilyksiä. No tämähän siis toimi. Ja kun kaikki tämä maa oli Disneyn omistuksessa, niin toinen näistä CIA-agenteista sitten ehdotti Disneylle, että tämä kaupunki niin kuin jaettaisi 2 osaan. Ja että nämä kaupungit olisivat CIA:n alaisuudessa, jotta Disney pystyisi välttelemään valtion lakeja ja sääntelyä. Disney myös halusi täyden kontrollin, joten he päättivät evätä äänestysoikeuden näiltä paikallisilta, jotka asuivat nyt heidän omistamalla maallaan. Tämähän tietenkin on lainvastaista, joten CIA-agenteilla oli tähänkin ratkaisu. He palkkasivat aivan mielettömän hyvät lakimiehet kirjoittamaan uudet lait tai uuden perustuslain tälle alueelle, jonka valtion virkamiehet allekirjoittivat oikeastaan katsomatta ollenkaan, mitä he allekirjoittivat. Ja näin siis syntyi Bay Lake ja Lake Buena Vistan kaupungit Floridaan. Ja näihin kaupunkeihin Disney majoitti vain omia työntekijöitään. Tänäkin päivänä vain noin 50 ihmistä asuu noissa kaupungeissa, ja he ovat kaikki Disneyn työntekijöitä ja heidän perheitään. Disneyllä oli siis omistuksessaan kaupunki, jonka omistuksessa oli tietenkin myös poliisi, lääkäriasema, palolaitos ja kaikki tämän alueen verotulot valuivat siis takaisin Disneylle. 1966 Disney vihdoin paljasti suuren visionsa suuremmalle yleisölle, mutta Walt Disneyn kuoleman jälkeen tämä Epcot-kaupungin futuristinen hanke jouduttiin lopulta hylkäämään. No miksi tämä CIA sitten ylipäätänsä halusi edes auttaa? No hyvin monet ovat sitä mieltä, että CIA tarvitsi Disneyä ja Disneyn studioita tuottamaan Amerikan suurimman huijauksen, Apollo 11 laskeutumisen kuuhun. Eli tämän salaliittoteorian mukaan NASA käytti Disneyn studioita tekaistaakseen vuoden 1969 kuumatkan. Yksi ihan varteenotettava argumentti oli, että jos tämä oli niin kuin ihmisen ensimmäinen kerta kuussa, niin miten tämä kameramies oli valmiina ottamassa videota, kun he tulivat ulos sieltä raketista? Ajatus vaan. Disneyllähän oli siis tuohon aikaan koko Yhdysvaltojen edistyksellisin ja suurin studio. Ja koska Amerikka kävi erittäin kiivasta kilpailua Neuvostoliiton kanssa siitä, kumpi ennättää ensin kuuhun, niin monet uskoo, että Amerikka halusi vähän niin kuin ottaa tämän paikan itsellensä keinolla millä hyvänsä. No, sodan jälkeen sitten Yhdysvallat toivat maahan lukuisia natsien tiedemiehiä ja insinöörejä ja antoivat heille valtion virkoja, jotta he työskentelisivät nyt Yhdysvalloille. Myös Disney sai palkkalistoilleen 2 natsifyysikkoa, joista toinen, Heinz Haber, sai oman lapsille suunnatun televisio-ohjelman. Kyllä. Vähän mietityttää kyllä, että eikö Yhdysvalloilla ollut niin kuin yhtään pätevää tiedemiestä täyttämään näitä virkoja? Vai ottiko Disney mahdollisesti sitten avosylin vastaan nämä herrat, koska he mahdollisesti jakoivat samankaltaista ajatusmaailmaa? Tästä päästään seuraavaan salaliittoteoriaan, jonka mukaan Disney oli juutalaisvastainen rasisti, joka työskenteli vakoojana FBI:lle.
Ja mä oon itse asiassa tehnyt aikaisemmin tällaisen videon kuin Zutsuit mellakat, missä mä ihan pikkasen sivuan tätä aihetta ja siellä on esimerkki Disney-propagandasta. Mutta tämä FBI-osuus oli itse asiassa ihan täyttä totta, sillä 26 vuoden ajan Walt Disney informoi FBIlle potentiaalisista kommunisteista elokuva-alalla. Disney muun muassa syytti työoloja parantavia liittoja kommunistisiksi. Varmaan sen takia, ettei tarvitsisi maksaa lisää palkkaa työntekijöille tai parantaa heidän työolojaan. Ajatus vaan. Walt Disneyn ensimmäinen rekisteröity ja tunnettu kanssakäyminen FBIn kanssa tapahtui vuonna 1936. Nimittäin itse J. Edgar Hoover otti yhteyttä tällä kirjeellä, mitä se sitten ikinä tarkoittaakaan. Hooverhan ei todellakaan ollut mikään miellyttävä ihminen, mutta hän ja Walt Disney olivat erittäin läheisiä ystäviä loppuun asti. Virallisesti Walt Disney nimitettiin FBIn informaatiksi 10. marraskuuta 1941 ja vuonna 1954 FBI nimitti Walt Disneyn yhteydenoton erikoisagentiksi. Tästä on siis ihan, FBI on siis joutunut antamaan julki näitä heidän papereitaan, josta on niin kuin mustattu lähestulkoon kaikki, mutta ne paperit ovat olemassa ja tämä ei ole niin kuin vaan salaliittoteoria, tämä on ihan täyttä totta. No miksi tämä FBI sitten olisi ollut kiinnostunut Disneystä näin paljon? No itse asiassa vuonna 1950 FBI auttoi Disneyä saamaan luvat Disneyland-huvipuistoon Kaliforniassa lähteen mukaan sitä vasten, että he saisivat käyttää tiloja kautta aluetta omiin tarkoituksiinsa tukikohtana. Ei ole tarkkaa tietoa, miksi ja mitä siellä haluttiin tehdä, mitä siellä tehtiin vai tehtiinkö ollenkaan. Disney myös sai kuvata FBIn tiloissa, jolloin myös FBI sai käyttää Disneyn hahmoja propagandana. FBI sai myös muuttaa useita käsikirjoituksia, jotta heidän julkisuuskuvansa Disney-elokuvissa olisi mahdollisimman positiivinen. No tämä on sitten herättänyt ihmisissä ajatuksia, että entä jos Disney yrittää vaikuttaa niin kuin meidän ajatuksen juoksuun ja mielipiteisiin tällaisten erittäin hienovaraisten alitajuisten viestien kautta. Yksi esimerkki tästä on Bernard ja Bianca-elokuva vuodelta 1977. Disney nimittäin yritti vetää jo myytyjä miljoonia VHS-videoita takaisin vuonna 1999, kun joku oli huomannut, että kahdessa ruuduissa näkyi ihan sellainen sekunnin, millisekunnin ajan alaston nainen. Miksi? Nämä on lasten elokuvia. No vuonna 1994 tuli ulos Leijonakuningas, joka on muuten ensimmäinen elokuva, minkä mä oon ikinä leffateattereissa nähnyt. Ja siinä on tämmöinen kohta, missä Simba lösähtää kivelle, mistä pöllähtää jotain lehtiä. Niin ihmiset siis vannoo, että nämä lehdet muodostaa kirjaimia ja siinä lukee seks. No, yksi Disneyn animoijista sitten itse asiassa myönsi, että se on ihan totta, että ne muodostavat kirjaimia. Tämä ei ole ihan niin kuin tuulesta temmattu ajatus, mutta että nämä kirjaimet muodostaisivat SFX-yhdistelmän, joka oli siis kunnianosoitus erikoisefektitiimille. Myös tämä Leijonakuningas juliste. Mä en enää voi niin kuin unsee this. No, tällaiset asiat niin kuin herättää ihmisissä ajatuksia, että yrittääkö Disney seksuaalisesti provosoida lapsia, niin kuin groomata heitä. Sen lisäksi on pieni merenneito. Onko siinä kultainen dildo vai ei? Entäs tämä Disney-sarjakuvakansi? Tai tämä tähkäpääjuliste? Mitä mieltä? Lukeeko siinäkin seks? No nämä on niin kuin tällaisia. Mä en tiedä, että onko tämä niinku vaan, että siellä on töissä joku prankster ollut niinku 100 vuoden ajan, vai onko tämä ihan totista totta, koska jos Disney yrittää vaikuttaa lapsiin tällä tavalla, niin tämä on oikeasti aika niinku
sairasta ja aika vakavaa. Sen lisäksi on huomattu, että 101 dalmaattialaista, siitä on otettu stilli, joka on vähintäänkin mielenkiintoinen, varsinkin ottaen huomioon sen, mistä aikaisemmin puhuttiin. Ja myös tämä Ankkalinnan kohtaus, missä siis tuolla taustalla lukee suomennettuna kysy Illuminatista. No tästä päästään kätevästi aasin sillalla seuraavaan salaliittoteoriaan, nimittäin siihen, että Disneylandin alueella on tällainen VIP-kerhotila Club 33, jossa siis erittäin korkean tason julkkikset pystyvät nauttimaan Disneylandin tiloista rauhassa. Ja on siis, tää on ihan totta, siis on monia julkkiksia, jotka on käynyt tuolla tiloissa ihan oikeastikin. Mutta mistä tää numero 33 tulee? Monet siis uskovat kuuluisan salaseuran vapaamuurareiden liittyvän tähän. Ja vapaamuurarithan on myös liitetty toiseen salaseuraan, Illuminatiin. Walt Disney uskottiin myös olevan vapaamuurari, joka oli ansainnut korkea-arvoisen aseman yhteisölle antamiensa lahjoitusten avulla. Ja tämä asema olisi niin kuin nimikkeeltään 33. pykälän vapaamuurari. Tätä teoriaa itse asiassa tukee erikoinen yksityiskohta Magic Kingdom-laitteessa, missä on nähtävissä tämä laatikko, jossa lukee H. Abif. No, Hiram Abif on vapaamuurareiden mytologian yksi keskeisimmistä hahmoista, mistä voitte halutessanne lukea lisää videon kuvauksessa löytyvistä linkeistä. Ja näistä numeroista puheen ollen, on sanottu, että Disneyn onnennumero olisi ollut 13, kirjain M on aakkosten 13 kirjain, Mikki-hiiri, Minni-hiiri, Mason eli muurari. Ja Disneylandin postitusosoite on 1313 South Harbor Boulevard ja numero A113 toistuu jostain syystä lähes kaikissa Disney-elokuvissa jotenkin. No puhutaan vielä hetki lähemmin näistä Disneylandin huvipuistoista tai Disney-huvipuistoista. Disneyn huvipuistot on tituleerattu maailman onnellisimmaksi paikaksi. Ja yhteensä näissä huvipuistoissa on tapahtunut 88 kuolemaa, joista 25% ovat niin kuin luonnollisista syistä johtuen, jotkut ihmiset saattaa saada sairaskohtauksia tai jotain muuta, ja 14% ovat murhia ja itsemurhia, loput ovat onnettomuuksia. No nämä murhat varmaan teitä kiinnostaa eniten, jos mä jotain mun kanavan yleisöstä ymmärrän. Vuonna 1981 28-vuotias James O. Driscoll puukotti kuoliaaksi 18-vuotiaan Mel Yorban, kun tämä oli lähteiden mukaan nipistellyt Jamesin tyttöystävää Tomorrowland-laitteessa. Vuonna 1987 kaksi katujengiä ottivat yhteen Disneyn parkkipaikalla, ja tässä kahakassa 18-vuotias poika ampui 15-vuotiaan pojan kuoliaaksi. Vuosi 1987 oli muutenkin outoa aikaa Disneylandissä. Sillä vaikutti siltä, että lapsia kidnappattiin isossa ihmisjoukossa. Huhujen mukaan jopa 200 lasta katosi puistossa vuosittain ja heidät kaupattiin ihmiskaupassa, ja Disney yrittäisi peitellä tätä asiaa. Yksi tunnettu tapaus on, kun 2-vuotias poika katosi rattaistaan äidin huomion hetkeksi aikaa herpaannuttua muualle, etsittyään poikaansa hyvin hätäisesti. Äiti näki pian jonkun tuntemattoman naisen kantavan tällaista peittomyttyä, josta pilkotti hänen poikansa kenkä. No tää äiti riuhtaisi tämän mytyn tuntemattoman naisen käsistä ja huomasi kauhukseen, että hänen 2-vuotias poikansa oli huumattu ja naamioitu punaisella peruukilla. Kaikista kuuluisin onnettomuus puolestaan tapahtui vuonna 1974, kun tämmöinen America Sing-laite tai attraction avattiin. Ja 18-vuotias Debbie Stone oli yksi laitteen työntekijöistä. Vain 9 päivää tämän laitteen avaamisesta Debbin ruumis löytyi puristuneena laitteen liikkuvan seinän ja staattisen seinän välistä. Osa
yleisöstä sanoi, että he olivat kuulleet huutoa takahuoneesta, mutta luulivat sen kuuluvan esitykseen. No näistä kuolemista johtuen, ja toki on myös huhuttu, että jotkut ihmiset ovat dumpanneet läheistensä tuhkia Disneylandiin, useat uskovat, että näissä puistoissa kummittelee. Jonkinnäköistä paranormaalia aktiivisuutta onkin raportoitu vuosien varrella, muun muassa Matterhorn-laitteessa, ironisesti kummituslinnassa, Pirates of the Caribbean-laitteessa, Space Mountain-laitteessa, Moonrail-junassa ja ihan vaan öisillä tyhjillä puiston kaduilla. Myös itse Walt Disneyn sanotaan kummittelevan Kalifornian Disneyland-huvipuistossa, mistä päästäänkin tähän kaikista kuuluisimpaan teoriaan. Sillä kun Walt Disney kuoli 15. joulukuuta 1966 keuhkosyöpään, eräs toimittaja sanoi, että hän oli onnistunut livahtamaan Disneyn sairaalahuoneeseen, missä hän näki, että Disneyä jäädytettiin tällaisessa niin kuin kapselimaisessa laitteessa. Toki oli vuosi 66, ja tämmöinen kryogeneettinen jäädyttäminen oli melko uusi juttu, mutta ei kuitenkaan niin kuin täysin tuntematon. Disneyhän oli itse teknologiasta ja tulevaisuudesta kiinnostunut mies, joten mä voisin kyllä kuvitella, että hän niin kuin oli perehtynyt vähintäänkin tähän asiaan. Väitteelle ei kuitenkaan koskaan löytynyt kantavia todisteita ja Disneyn perhe on erittäin jyrkästi kieltänyt tämän. Walt Disneyn hautapaikka kuitenkaan ei ole tiedossa. Perhe on sanonut, että he ovat ripotelleet Disneyn tuhkat johonkin. Mutta maailman ensimmäinen kryogeneettisesti jäädytetty ihminen tosiaan pistettiin pakkaseen vain kuukausi Disneyn kuoleman jälkeen. Jotkut jopa uskoo, että Disneyn jäädytetty ruumis tai pelkkä jäädytetty pää on varastoitu Kalifornian Disneyland-huvipuiston alle, tarkkaan ottaen Pirates of the Caribbean-laitteen alle, sillä tuo kyseinen laite oli rakenteilla Disneyn kuoleman aikaan. Osa myös uskoo, että Disney halusi katkaista näiltä huhuilta siivet ja loi Frozen-elokuvan, sillä nyt kun ihmiset googlaavat Disney Frozen, sieltä tulee lähinnä Elsaa ja Annaa, ei huhuja Disneyn ruumiista ja sen olinpaikasta. Vielä tähän loppuun vähän tuoreempi tapaus, joka liittyy nimenomaan Disney-yhtiöön. Heillähän on myös tällaisia niin kuin Disney-risteilyjä, missä tapahtuu outoja asioita melko usein. Kuuluisin näistä tapauksista on Rebecca Coriamin tapaus. 22. maaliskuuta 2011 24-vuotias Rebecca oli töissä Disney Wonder-risteilyaluksella. Valvontakamerat nauhoittivat nuoreen brittitytön kiivaan puhelinkeskustelun ja useita tunteja myöhemmin, kun Rebeccan työvuoro olisi alkanut, hän ei koskaan ilmestynyt paikalle. Häntä yritettiin etsiä ympäri laivaa. Rebeccaa ei koskaan löydetty, häntä etsittiin vedestä, rannikolta, joka paikasta. Rebeccaa ei ikinä löydetty. Tutkinnan edetessä Rebeccan vanhemmat uskoivat Disney-yhtiön tietävän enemmän, mitä he antoivat ymmärtää, ja peittelivät asioita pitääkseen yllä tätä erittäin puhtoista Disney-imagoa. Tämä nimittäin ei olisi ensimmäinen kerta, kun Disney peittelee vakavia asioita. Osa Disneyland-puistoista seisoo nimittäin täysin hylättynä, ilman mitään hyvää virallista syytä. Muun muassa Disneyn ensimmäinen vesipuisto River Country, nimittäin vuonna 2001 River Countrya ympäröivästä järvestä löytyi tämmöinen aivoja syövä ameeba, ja tämä Disneyn vesipuisto otti vetensä nimenomaan tuosta järvestä. Disney ei kuitenkaan koskaan ottanut kantaa tähän, että oliko puiston hylkäämisen syy nimenomaan tämä kyseinen ameeba, vaikka jo vuonna 1980 yksi puiston vieraista kuoli kyseisen ameeban tunkeuduttua hänen aivoihinsa sukelluksen yhteydessä, mutta puisto pysyi auki kuitenkin 20 vuotta vielä tämän jälkeen. Ja mä voisin siis puhua tästä aiheesta tunteja, jos mulla vaan olisi enemmän aikaa. Mutta tää oli nyt kaikki, mitä mä sain edellisen työviikon aikana kyhättyä teille kasaan. Joten mitä mieltä sä oot? Mitkä näistä teorioista on sun mielestä uskottavia? Mitkä on ihan höpö-höpö juttuja? Ja mitä seikkoja mä mahdoin tästä videosta oikein unohtaa?
Ensi viikolla palataan taas vähän rankempien aiheiden pariin. Siihen asti se on moi!